Hyvää päivää. Offi on nyt siinä tilanteessa, että aamupaino oli 101 piste jotain tänään. Tuossa oli äsken vaatteet ja kamera kädessä, niin se nosti sen tuonne vajaa 103, mutta 101 piste jotain. Viimeksi oli näin painava yli 2 vuotta sitten about-jaralla. Silloin kun mä lähdin 2021 SM-kisoihin diettaamaan, niin mun aamupaino oli mun mielestä korkeimmillaan 102. Mutta se taisi olla silleen, että se oli ehkä jonkun huonosti nukutun yön jälkeen, että voi olla, että nyt ollaan jo niinku hyvin lähellä sitä. Mutta offi on mennyt kyllä hyvin. Kaikki tulokset nousee koko ajan. Nyt sit vaan pitäisi varmaan tästä päästä vielä heittämällä niinku all time painoa, että varmaan johonkin 104-105 jouluun asti mä ajattelin tätä offia jatkaa, niin katsotaan nouseeko se tosta. En mä nyt enää pakota luultavasti hetkeen enempää ruokaa, eli aika isoilla määrillä kuitenkin nyt tulee mentyä jo meikäläisellä. Jos mietitään kuvaittiin viime vuonna, sitä kattu painoa ollenkaan, paino korkeimmillaan oli sitten, kun sieltä tuli joku 95-96, ihan hyvin tuli kehitettyä, vaikka heistä painoa ylös pakottanut, niin siitä niin kuin oppineena, niin ei tässä nytkään niin kuin yritä pakottaa sitä tästä nyt väkisin sitten mitenkään sen korkeammalle. Mutta jotain hyvää, niin jotain huonoakin, eli tässähän tosiaan kävi sillä tavalla, että kävin kuvauttaa mun selän uudestaan ja siellä on uusi pullistuma. Ja se uusi pullistuma on nyt ylempänä kuin aikaisemmin. Toistaiseksi se vaivaa aika vähän, eli tämän kanssa nyt pystyy elämään. Treenaamista ei ole haitannut juurikaan paitsi, että huomasin, että mun ei ehkä vieläkään sit kannata tehdä noita suorijaloin kautta romanialaisia maastavetoja, että ne tuppaa kyllä sitten ottaa sinne hudaa. Mutta nyt sitten vaan niinku täytyy loppupeleissä varmaan varoa sitä loppuelämää. Jos me otetaan tuosta kadulta ihmisiä, niin varmaan joka viidennellä, joka neljännellä on jonkunlainen pullistuma. Et ei se tarkoita välttämättä vielä, että tässä on mikään katastrofitilanne, mutta kyllä toi niinku silleen vähän on tuolla takaraivossa, että kyllä tässä joutuu niinku sitä huomioimaan ja ottaa silleen varovasti tietyllä tavalla, vaikka koko ajan progressiivisesti saakin tehtyä, mutta täytyy muistaa nyt sitten, että koettaa kuitenkin, että ei nyt vaan sitten menisi uudestaan yhtä pahaksi. Tällä hetkellä vielä kaikki on ok, pientä säteilykipua välillä, pientä jumitusta, mutta ei läheskään sellaista, mitä niinku oli aikaisemmin, että kyllä tämän kanssa niinku mä pystyn elämään, jos tämä nyt ei tästä pahene. Taloyhtiön parkkihalli oli pesussa, koska en todellakaan jaksa aamulla herätä siirtämään autoa, niin tein sen eilen. Jätin jotenkin 24H-parkkikselle tähän vähän matkan päähän ja nyt mä sit kuulin, että tuossa noin kilson päässä oli viime yönä murtauduttu autoihin ikkunasta läpi, niin ihan pieni kuumotus, että miltähän se oma auto näyttää, kun menee tonne, mutta toivotaan, että ei osunut arpaani tällä kertaa itteen kuitenkaan. Lapsin uusi tuote, Game Juice, eli niin Clear Hera testiin. Joskus muinoin tullut juotua näitä Clearwayta, hyvin samanmakuinen, eli maistuu vähän niin kuin semmoiselle, ehkä että olisi veteen laitettu jotain tiivistettä, ja sit se on ehkä vähän paksumpaa, koska siinä on brodea. Jos ehkä henkilö ei tykkää semmoisesta Heran normin ominaismausta, niin tässä ei kyllä sitä ole, eli silleen ihan vörtti. Mutta ehkä itse kuitenkin enemmän preferoi noita normiherraisalaatteja, mutta ei mitenkään huono. Että kyllä niin kuin vaihtelun vuoksi, miksipä ei voisi juoda. Täällä on jo pimeätä. Mutta kiitos treenistä, Simo. Kiitos. Tänään ohjelmassa jalkojen hieronta. Katsotaan vähän, saataisiko erottuvuutta kaivettua vielä tälleen vähän päälle 100-kiloisena reisiin. Kyllä mä uskon, että ne aika hyvin näkyy tuossa salilla ja kuvatusta. Ei ehkä näkynyt kauhean hyvin, kun noi pitskun uudet valot pukkarissa on jotenkin saatanan kirkkaat, niin se kaikki ylivalottuu, niin se ehkä vähän pesee pois kaikki nuo erottuvuudet sieltä, mutta katsotaan, jos kohta näkyisi jotain. Otetaan tää perus ja ennen hierontaa, eli pikkukodit. Joo, ei mua muuten jaksa runnoa. Kyllä sua jaksaa runnoa, mutta mä en jaksa itteeni. Niin on se. No, kyllä se, että jotain näkyy. Joo, kato perkele. Näytäpä se toinen puoli. Tää, siis se, no, jumalauta. Joo, kyllä se rupeaa. Vaikka äijä onkin läski. Se just.
Kuka laiskiainen se täällä on? Kuka se täällä on? Sä et ole pitkään aikaa sanonut mitään, niin olisiko sulla jotain asiaa meidän katsojille? Albatrossit ovat ulappalintujen lahkoon kuuluva suurten kapeasiipisten merilintujen heimo. Valtaosa albatrossilajeista elää eteläisellä pallonpuoliskolla. No, tää oli ihan mielenkiintoinen pläjäys. Olin tässä juuri kertomassa, kuinka minulle tuli uusi patja, mutta lakanaa laittaessa sattui pieni aksidentti. Mä en näkeekö sitä? Kattokaa, tässä on mun toinen sormi. Tässä on mun toinen keskisormi. Tää ei siis suoristu. Mursinko mä just mun sormen vahingossa? Tiedätte, kun te laitte lakanaa, niin kun demonstroidaan tämän nyt väliin tonne syvällessä, niin mähän painoin vaan kädellä sen sinne. Sit kuului vaan kruts. Pikkusen sattui ja sit mä nostin mun käden ja se oli tän näköinen. Mielenkiintoista. Tästä on nyt pari tuntia, kun toi meni, ja tää ei kyllä tästä ole paranemassa, elikkä... Tältä noin, mä menen varmaan huomenna lääkäriin ja päivitellään videolle sitten, että mikä tuomio tuli. Mitä helvettiä mä teen kauppiksessa, kun musta olisi pitänyt tulla kyllä selkeästi insinööri. Tadaa. Jänne poikki tosiaan. Röntgenkuvat otettiin ja parin päivän päästä käsikirurgille aika. Sit selviää jatko-ohjeita, mutta tuossa ortopedi arvioi, että voi mennä parikin kuukautta, että se on niinku kunnossa. Antaa niinku tragikoomista. Kyllähän pystyn treenaamaan varmasti, mutta herää vähän kysymys jossain liikkeessä. Nyt kun puhutaan kumminkin, että ollaan offilla ja pitäisi joka treenissä täysiä parantaa edellisistä, niin tuleeko vaikuttamaan jotenkin? Vaikea sanoa. Voi olla, että ei vaikuta mitenkään. Voi olla, että vaikuttaa jossain, että pitää ehkä jotain liikkeitä virittää uudestaan. Tosi vaikea hahmottaa, kun ei ole kokeillut reenata, mutta selvii pian varmasti sitten. Eilen ennen kuin kävi tuo episodi, niin olin sanomassa vaan, että mä en ehtinyt päästä vielä vanhasta patjasta eroon, kun uusi tuli, niin mulla on nyt tää tämmönen 180x230 cm paksu sisustuselementti. Toivottavasti pääsen tässä jossain kohti eroon, mutta että jos joku ihmettelee, miksi tuolla taustalla tommonen tulee näkymään, niin that's the reason. Mutta näillä näppäimillä mulla meni motivaatio tähän vlogiin, niin nähdään seuraavassa päivittelen varmaan sitten, että miten tämän kanssa onnistuu reenaaminen ja näin. Kiitos, jos olet katsoit koko videon loppuun. Paina peukkoa videolle, jos olet mukava ihminen. Kommentoi alle mitä tahansa. Nähdään seuraavassa videossa. Tilaa kanava, jos tuot tilannut.